kärry perässä satana ja mulla on 90 mittarissa. Kato, sieltä tulee auto vastaan. Tuota ihmettelin tuota, joka mennään liukuttaa tuolla eessä. Mitä ihmettä se tulee? Pikku paska mikä ei pääse. Se ilmeisesti vaan ei joko pysty ajamaan kovempaa tai sitten mikä se. Tai sitten siinä on joku sellainen kuski niin kuin meidän Antti tyyppisesti, joka Parkuevossa ajaa 70. Niin kuin tää ajaa meinaa noin 70 mun mittari. Näyttää 80 nyt taas. Äsken näytti 90 kun tuo pakettiauto meni ohittele. Eli kärry perässä niin ajaa aika kovaa. YouTube ja poliisille vihjeeksi. Ei mikään fiksu ohittaja kieltämättä. Noin, sieltä tulee pyörä vastaan. Come on. Pitikö meidän just nyt lähteä? Ei saatana, kato! Ei vittu mikä kahjo. Tosi vastuutunut. Oh. Hei, mut mulla on se rekkari tossa. Niin. Nyt se on 5.20 toi meinaa näyttää. Niin. Sä voisit ottaa 112 poliisi blokkaa sitä. Minä vasikoin tommoset, koska se voi tappaa. Tai siis tonne Facebookiin laittaa, niin. että poliisille. Mä vasikoin sen takia, koska se voi tappaa. Kun ajattelet, että jos sieltä olisi tullut vaikka niinku Jaakko, niin ei se olisi kivaa. Kuka tahansa meistä voi tappaa. Niin, mutta ei me tapeta tällä. Niin, no, ei tarkoituksella. Sääntöjen rikkomisella me tapetaan. Se, että toisella on kiire, se on kärry persissä vielä. Niin. Aika mielenkiintoista.